Oikein tarkkaa kun katsotte, niin keskellä kuvaa tulee mies. Mies alas taivaalta. Siellä se pilves sekoilee. En tiedä näkyykö yhtään, sitten kun tulee ton pilven takaa pois. Tai siis pilvi on takana, mutta kohta se tulee tuohon kirkkaalle taivahalle. Siihen. Siinä on joku ukkospilvikin, minkä sen ylittää. Maata näkyvissä. Pahalta näyttää. Tulee kerrostalon katolle. Eikö se menee sillä. Menee takaa ohi. Sinnehän häipyy. Uittaja talon taakse. Harvinaista oli yksi kaveri vaan tällä kertaa. Tsemppiä hälle.